Kirsti Kangas, siivooja, pitkän uran tehnyt siivoojana ja muussakin matalapalkka-alan töissä. Olin yksi 30 000 Stop mielenosoituksessa AY-liikkeen järjestämässä viime perjantaina Rautatien torilla. Olin paikalla tuodakseni ilmi kielteisen kantani suunniteltuihin leikkauksiin duunareita kohtaan. Ja viesti SAK:lle ja AY-pomoille, ei minkäänlaisia leikkauksia duunareita kohtaan. Ei minkäänlaisia. Stop tykkenään. Tietää hyvin, että parempi Suomi rakentaa sotia eikä sotia. Aivan lavalta! Hallitukselle semmosia terveisiä. Duunareiden oikeudet ei ole mitään kauppatavaraa. Sielläkin puhuttiin, että ei leikata pyhäkorvauksista ja joku jostakin muusta, mutta ei mainittu sanallakaan näistä lomarahoista. Nyt on pelkona se, ja minä sanon, että stop kokonaan, ei leikata niistäkään. Tiedän kokemuksesta, että leikkaukset ei auta. Siivoojana minulta on leikattu kaiken maailman 90-luvulta asti laman varjolla. Ja mitä ne on tuonut? Ne ei ole tuonut mitään niitä, mitä on luvattu. Työpaikkoja esimerkiksi ei ollenkaan. Vaan minä olen itsekin ollut 90-luvulta köyhyysrajan alapuolella ihminen, eli sosiaalitoimen asiakas. Ja kokenut asunnottomuuden, koska miten yksinäinen ihminen, pienipalkkainen siivoja nainen, pätkätyöläinen, osa-aikaduunari, ei täällä pääkaupunkiseudulla elä oikeasti palkalla. Ja sitten puhutaan leikkauksista. Pöyristyttävää. Tämän takia pitää olla liikkeellä, ehdoton stop, ei. Ja millä oikeudella? Ja mielivaltaisesti. Ei onnistu. On minun mielipiteeni. Kiitoksia.